Me pelataan nyt Red vs Bluta vuorotellen. Ja kaksi yritystä. Ja tää on nyt Fortnitea. Ja tykät ja tilatkaa ja ottakaa rentoasentoja. Kattokaa tää video loppuun asti. Ja pistäkää kommentteihin, mistä pelistä voitais seuraavaksi tehdä videoita. Ja niin. Ja muistakaa pistää koodi, mikä se oli se mun koodi? Kokseri123. Pistäkää koodi Intemisoppiin kokseri123, jos pelaatte Fortnitea. Ja nyt tosiaan Eetu pelaa. Mitä Zotti olisi äsken ollut? Tää suomalainen pelaa. Olo kaksi suomalaisia. Nää tyypit vähän pelaa vähän niin. Mutta sullahan oli kaksi yritystä. Kaksi yritystä on. Niin, se on... Oliko se kaksi yritystä? Joo. Joo, pelaa kaksi yritystä. Mä pistin mua heippäähän. Moro! Oh, väärä paino. Denge. Nyt lähtee hienot suhti. Eetu, pitäisikö mä tehdä joku video, missä mä vaan niinku kylällä? Eetu. Mä haluaisin ainakin tehdä video, missä me niinku ei oikeesti tehdä jotain muuta kuin pelijuttuja. Vaan. Niin sen takia mä haluaisin tehdä jotain muutakin videoita. Jos se toivon. Vaikka jotain kylävideoita. Arna. Näkyy se hyvin. Pistäkää kommentteihin, että mitä peliä voitaisiin pelaa seuraavaksi. Siinä vähän tuon sanoa. Milloin sä kuolet? Tussa. Etullahan ei siis enää ole niin kuin leikkaria, niin se ei ole varmaan hyvä. Kohta on. Ehkä pitäisi tulla. Saadaan ohjelma. No niin, mun se on mun vuoro. Mä en pelaa ohjelmalla. Mä pelaan nyt näppiksellä hiirellä, mä oon niitä yhden. Mä oon näppiksellä hiirellä. Mitä missä se on jäsenmaa? Mä en nyt liikkumaan, en nyt pysty. No niin, nyt mä pelaan näppiksellä hiirellä. Nyt lähtee sniper headshot. Ani Petter Krivi. Ei
Ei se edes ole mikään Peter Krivi. Mitä täällä on Krivi? Peter Krivi. No se on. Ei ole sulla missi. Tää ei oo muuten meidän kiinni. Se ei ole kiven sana edes. Periaatteessa. Uee! Mili Hedgehog, mutta se ei kuollu. Mä en tiedä yhtään. Tuolta. Tuolla on puhuttu. Mäkään en oo kauhean hyvä nyt pelaa, mutta on mä niin kuin jotenkin. Sitten kun mä kuolen, mä vaihan ohjaimen. Tein toi ei osu. Sitä minäkin. Sitten miten sitten toi osuu? En tiedä. No niin, nyt mä otan tämän liippasin ihan kannusta. Mä en sitä vielä tiedä. Ei missi. Lentiks tosta mun yliästä? En tiedä. Oh fuck. Moro, mitä äijät? Mitä kuuluu? Kuuluuko hyvää? Äijä nyt ihan vataa tosta. No niin, mä pelaan nyt ohjaimella. Siinä on ohjaimella. Thanks. Et sä tossa olis voinut voittaa. Jos sä olisit voittanut, niin... Oee. Hidi, Hedgehog. Tuolla. Mä voisin tehdä yhden glitsi, jos mä löydän auto. Mä teen nyt yhden glitsi. Ui vitsi. Ei tää toimiko. Joskus tää toimii, että mä vain vaan tuosta seinästä läpi silleen niin kuin sinisti. Miksei se enää toi? Ei toi. Sitten kohta noi autot kutsaa. En mä... Häh? Tuolla häki tuolla meidän tiimillä. Kyllä kato nyt. Missä se on? Oe. Häh? Poro. Se jätti. Oe. Mä tapoin sen niinku... Just. Mistä sulla on taas? Toi on oikein, tuolla on häkkeellä. Mutta mistä sulla on taas täyvät heltit? No koska mä tapoin sen äijä, niin mulla on sen takia täyvät heltit. Tuolla ampuu jo. Miten toi ei osu? Jäi. Tuolta ylhäältä ammutaan myös. Missä tuolta vai? Äsken lähti headshotti. Mä oon ohjelmalla paljon parempi. Hetkinen, sun näkyy. Mä tapoin jonkun näkymän. Siinä oli se kortti. Rousi. Tyyppi oli näkymättä. Mä ihan chillisti on tosi täpää. Ei ollut mitään hajua. Toi on se näkymätä. Tuon takana on tyyppi, jota ei niinku tajua. Kato mitä äijä. Mut mua ampuu, mä en tiedä mistä. Häh? Nyt on kyllä... Nyt on kyllä outoa. Mä mun tappaa toi joka... Joni, nyt on Eetun vuoro taas. Mä nyt testaan näppiksellä ähdyllä, mä katsotaan. Sitten mä seuraavaksi pelaan. Mä pelaan tolla... Mikä toi on nyt? Ohjaimella. Ohjaimella. Nyt sä ammut vaikka siellä, jos olet petaa. Miks toi kyykyssä? See.
Vitsi. Vähän huonossa asennossa. Vitsi. Että vitsittää. Ei jumala. Ei joo. Moi! Sä missä se on? Mitä ihmettä on paljon? Tekinkuleikettä. Menee tossa. Moi. Mitä jättää? Menee. Miksi sä menit tänne? Se on siellä ylhäällä, se on ylhäällä. Se on kävi sinne alas. Ei mennä hiille. Ajossa. Kuka tää chottika tyypit? Siis. Nyt lähtee chotti. Niin selkä chotti. Tällä. Sitä kuttaa nyt oikeesti, jos ei ole jostain hyvinkussa. Tää taas mulla joku. Mitä? Nyt. Mä otan riski. Mitä? Nyt lähtee my kriksat. Ei suomea siinä asiassa. Sä et oo kuollut vieläkään. Ei, sä oot kuollut jo enemmän. Tämä on toinen kerta. Darker, headshot, mini headshot, monkey, moro.
Tähtää! Kun mä haluan vaan yrittää kriksottia. Ei se voi olla onnistua, eikä se ole kriksottia. Hyrri jumalata kaunoita, jos mitä? Ei! Nyt on mun vuoro ja mä pelaan taas tota. Eikä ole näillä. Häh? Voi perse. Se on tullut vieressä. Mitä minäkin? Miksi se on ammunut sitä? Koska mä yritän... Mitä? Nyt mä pelaan ohjaimella. Jäi. Siis kummas naippasin joku? Joku meidän tiimiläinen äsken muu oli. Älä jaksa. Jes! Mä oon varmaan maailman aikoja, että tekee tällaisella kameralla video. Tai jotain pelivideota. Ja meillä ei edes oo pelivideokanavaa. Tässä pitäis ostaa oikein. Tässä on jossain näsiä. Se on tossa sotossa. On niin paljon askelia ja kaikkea. Mitä äiti? Mitä? Tiedätkö mä en voi tulla vettä? Ei niin. Minä sanoin pede. Oi headshot. Sano. Tässä on snippu. Aatolla. Se kuoli. Arvaa kuka se on, joka kuoli. Se on toi alimainen, toi smash joku. Pakman. Fortnite Fast. Hei, me ollaan mutella, niin noi ei kuule niin. Meitä. Siis te katsojat te kuulette, mutta nää pelaajat ei kuule. Oi, eli tube ei ole. Tube. Täällä on tube kiinnosti. Uee.
Mä voisin lentää tosi korkealle. Öiset pystyt. No pitäis meidän lopettaa tää video, koska mä ajattelin lähteä kohta. Minne? Johonkin kylälle. Vaikka. Tuolla tulee. Miks mä saan muuttaa ton video? Itseasiassa. Älä mene. Onks sulla vieläkin se eka yritys? On. No, sä ettei niinku lähde yrittää, että me tappaa tuonne keskelle kenttää, se on kämpi koko ajan. Ai, vai kämpi? Otetaanko tuosta tuo? Hyppään tästä tuonne alueelle. Sitten. Hei, en mene. Et koskettele. Niinkö syvällä? Mä en osaa sanoa, kun en mä halukkaan. Hei, sä näkyy. Olisiko kun päälle? Ei mene. Ymmärrätkö ton video? Joo, mä taisin jo unohtaakin. Miten pojalla menee? Mun vuoro! Ohjain, missä tuossa? Mä en jakalla nyt ohjaimella, mulla on molemmat vuorot, koska mä oon tämän jälkeen me lopetetaan. Joo, tämän yrityksen jälkeen me lopetetaan. Kylälle. Mut se saattaa olla vielä mahdollista, että me ehkä tehdään siellä video. Ehkä! Tää voi vielä ikinä tietää, mutta tämä tietää. Polkui poikasena. Jään. Ei muuta jään. Kohta itse ei jätä. Häh? Toi osaa raksaa. Toi
raksaa tänne. Venaan vähän keksiä. Hedgehog. Panther Hedgehog. Hyvä tapa se. Okei. Okay. Aloitan sulla mitä jätkin. Mä tein missä se on. Mä en vielä, mutta on toki jätkin. Mä kohta nopee. Vetä vähän chiliä naamalle. No niin, mä oon nopee. Kukaan ei voi osua mua nyt. Kato tää. Voidaan sitten liikkuu. Häh? Mitä äsken tapahtuu? Sotitko sun tarkkis on joku tyyppi? Tollakin on se. Tohon kai voi just. Tää. Ihti ja voi jättää noin. Mulla loppu se juttu. Niin loppu muuten tollakin ajan. Jee, kiitti hiilistä. Mä en hiilannu itteen. Niin, mutta... Voi vittu. Kiitti hiilistä. Vitsi. Joo, raksa on vaan niin paljon. Siis mä voisin vaan editoida näin. Kato. Rupeepa tanssimaan. Mä en sun voidaan ihmetellä, mitä vitsiä täällä tapahtuu. Uijuma sinä. Mä en edes ihmettele. Ehkä mä otan tämänkin osa. Noin. Koko rannan ei ihmetellis. Taas hetketti. Mä oon tappanut jo 9. No osa niistä, mutta... Onks mä tappanut oikeesti? Joo, mä oon tappanut jotakin. Mutta on hauskaa vetää noita hetuun, sitä paitsi yksin huomasi. Ok, mä teen näin. Mitäs sä tähän sanoa sitten? No, tää just. Tän takia justiinsa. Että mä nyt voin. Joo, nyt. Moro, moro. Tykätkää, tykätkää.